Tervehdys rakkaat kanavani seuraajat, tervetuloa tämän lisävideon pariin. Mukava nähdä teitä tämänkin videon katsoja listalla. Uutiset ovat pyörineet tällä viikolla ja ne kertovat sitä, että Nintendo aikoo päättää vielä täysin vahvistamattomien huhujen mukaan, aikoo lopettaa Wii U-konsolin tekemisen, valmistamisen tänä tulevana perjantaina, eli neljäntenä päivänä marraskuuta. Tämä uutinen ei tule varmaankaan yllätykselle, ei kenellekään, joka konsolipelimaailmaa seuraa, mutta tavallaan se tuntuu myös hieman haikealta. Muistellaan hetken aikaa Wii U-konsolia. Wii U, sinulla oli köykäinen alkutaival sinun urallasi. Moni väittää, että syynä oli Nintendon huono julkistus sinusta E3-silla silloin joskus 2012 tai mitä se olikaan. Ihmiset eivät ymmärtäneet sinua ja ihmiset eivät tienneet, mikä sinä tulisit olemaan. Tämä epätietoisuus vaivasi monia varmaan sun koko elämäsi ajan, mikä on ikävää. Rakas Wii U, sussa oli paljon hyvää, sä yritit tehdä paljon kivaa. Suurin kiva juttu, mikä jäi mieleen, kun sinusta käsin sai, oli tämä erikoinen ohjain gamepad. Siinä oli iso kuvaruutu ja mahdollisuudet siihen, mitä voisit tarjota meille pelaajille, tuntui rajattomalta. Ihmiset luotti siihen, että kyllä Nintendo osaa käyttää hienoa gamepadia, jossa on iso, hyvälaatuinen ruutu johonkin, mutta toisin kävi. Surullisimpia hetkiä olivat ne, kun jopa Nintendon omat isot nimikkeet jättivät sinun gamepadin ruudun täysin mustaksi, kuten kävi esimerkiksi Donkey Kong Tropical Freezein aikana. Henkilökohtaisesti mä en tiedä muistatta, niin oliko gamepadin mulle tuolla ruudulla hirveästi vaikutusta. Jollain tavalla kuitenkin mua kiinnosti se elementti, että mä voisin jatkaa peliä sillä koska vaan, kun televisio menee muuhun käyttöön. Tämä ominaisuus kuitenkin tuntuu aika kutta perkalta tässä vaiheessa, kun miettii, mutta se oli kaunis hetki, kun näin sinut ensi kerran tuon ohjaimen kanssa. Mutta, ja vieläkin mä tykkään käyttää tätä ohjainta. Ei se ole huono ohjain ollenkaan. Kaikki ne isot puheet siitä, miten nyt Nintendo pääsisi Xboxin ja Pleikkarin kyytiin tämän uuden konsolin myötä, liian pian ruttaantuivat ja nämä ajatukset heitettiin roskakoriin ja kierrätyslaatikkoon sitä mukaan. Launch-taitelien joukossa oli nimikkeitä, jotka antavat toivoa siitä, että nähtäisiin kaikkia tulevia pelejä myös Wii Ulla, mutta niin taisi käydä, että Call of Duty Black Ops, kuin esimerkiksi NBA 2K, mikä olikaan, jäivät ainoiksi isoiksi nimikkeiksi, joita cross-platform-muodossa sinulle tarjottiin. Edelleen voi sanoa hyvällä mielellä, että niin esimerkiksi Rayman Legendsista nähtiin paras versio Wii Ulla. Sen huomasi, että se oli suunniteltu Wii Uta varten, ja se toimii kaikkein parhaiten, kun sitä peliä pelaa. Mä oon pelannut Rayman Legendsin läpi ja kahteen kertaan, kerran Wii Ulla, kerran Pleikkari 4:lla ja Xbox Onellakin on pelannut erittäin pitkään. Ja kummallakin näistä konsoleista se pelaaminen on tuntunut köykäisemmältä, kun vertaa sitä gamepadillä pelaamiseen. Hieman mua surettaa Wii U sun puolesta, että niin, nyt kun Nintendo Switch on jo ihan tässä hollilla, niin pystytäänkö sut unohtamaan? Mä henkilökohtaisesti en tule unohtamaan sua ikinä. Sulla on aivan mahtava pelikirjasto. Suuri yleisö ei löytänyt sun hienoa pelikirjastoa, ja tää on ihan ok mulle. Nämä pelit tulee olemaan siellä ja ne on toisten ihmisten koettavana jossain vaiheessa. Kenties niitä voi pelata myös Nintendo Switchillä jollain tavalla. Ei voi tietää tässä vaiheessa. Mulla on vielä itselläkin mun Nintendo Wii U-pelikirjastossa pelejä, joita mä en oo pelannut. Ja mä oon siitä tosi iloinen, kun mä otan tästä selkeän takaa 3 levyä. Mulla on täällä tällaiset pelit esim. Pelaamatta vielä sulle. Twilight Princess HD, Wind Waker HD sekä myös yksi hienoimpia salaisuuksia kuulemma, mitä Wii Ulla on, eli Wonderful 101. Ja nyt on aika sanoa mun top 5 Wii U-pelit. Siellä 5 mulla on Lego City Undercover. Hauska, erilainen Lego-peli kuin mitä oli aiemmin pystynyt pelaamaan tai pitänyt pelata. Hauskaa dialogia, hauskoja tilanteita, pitkä seikkailu, joka pelatessa tuli todella hyvä mieli. Nautittava kokemus ja suosittelen kaikille tätä peliä. Siellä 4, Donkey Kong
Country Tropical Freeze. Yksi näyttävimmistä ja upeimmista tasoloikkapeleistä, mitä on nähty vähän aikaan. Donkey Kong Country Returns Wiillä oli hyvä. Donkey Kong Country Tropical Freeze teki kaiken vielä paremmin. Sulavaa, hienoa, mielikuvituksellista ja niin kaunista. Siellä 3, mulla on se vaan digitaalisena, joten tähän kansikuva, Mario Kart 8. Sen radat on aivan upeita. Se meininki, musiikki, kaikki on sellaista, mitä on vaan nautittu kokea. Nautintoa kasvattaa entisestään se, että niin mun tytärkin tykkää Mario Kart 8 pelata, kun se mun kainalossa istuu tuossa sohvalla. Ne on hienoja hetkiä, ja mä oon iloinen siitä, että Mario Kart 8 pystyy myös mun tyttärelle antamaan hyviä hetkiä kotisohvalla. Siellä 2. Yllätysnimike. Vaikka tää peli on mulla tässä muoveessa, niin mulla on se myös digitaalisena ollut. Captain Toad Treasure Tracker. Todellinen yllätysnimike, joka tuli puun takaa, joka tehtiin pienien bonuslevelien perusteella Super Mario 3D Worldissa. Aivopähkinä meininkiä, hellyttävää, erilaista, käytti gamepadia erittäin hyvin. Taidon näyte siitä, miten hienosta hyvästä ideasta saadaan koko illan tai monen illan mittainen kokemus. Captain Toad, mahtava peli Wii Ulla. Ja totta kai siellä 1, no tää ei yllätä ketään, kun tietää minkälainen ihminen mä oon. Super Mario 3D World on Wii Uun kaikkien aikojen paras peli minun mielestäni. Se 3D-maailma, mitä peli tarjoaa, on upea, värikäs ja iloinen. Se on tärkeä sanoa aina, kun tuosta pelistä puhuu, vaikka mä sanon sen ennenkin, niin Super Mario 3D Landia, 3D Worldia, tuli aina pelattua hymyssä suin, ja se on erittäin harvinaista, kun pelaa nykypelejä. Iloisen mielen peli, hyvä peli ja loistava peli Mario-sarjassa muutenkin. Näillä sanoilla mä toivotan rakkaalle Wii U-konsolilleni hyviä eläkepäiviä. Susta tulee keräilykohde, se on varmaa. Myyntiluvut eivät ole niin huikeita, että jokainen pystyy saamaan sut kotiinsa, jokainen, joka sitä haluaa. Wii U-pelien arvo ei ole laskenut, se tulee vaan nousemaan tässä, ja ihmiset potkivat itseään takamuksille, kun muutaman vuoden päästä tajuavat, minkälaisen pelikirjaston ovat menettäneet, kun eivät Wii U:n kelkkaan hypänneet tarpeeksi ajoissa. Wii U, sinä olet kuollut. Kauan eläköön Wii U. Minä rakastan sinua, ja minä rakastan teitä katsojat. Palataan.